Sitten pelikuulumisiin. Ja pelikuulumisissa voidaan mennä oikeastaan mun fiiliksiin pelistä nimeltä Mario ja Rabbids Kingdom Battle. Mario ja Rabbids Kingdom Battle on peli, joka on jatkanut tätä Switchin hyvää julkaisutahtia. Eli on ilmestynyt kuukausittain joku iso hyvä peli tai isompi AAA-luokan Nintendo-peli Nintendo Switchille. Mario ja Rabbids ilmestyi viikko sitten. Ja mä sen kävin nappaamassa aika extemporea. Olen tullut jo kotiin ja sitten tulikin tieto, että, että se ei olekaan tulossa mulle automaattisesti kotiin, joten mä pakkasin äkkiä nuorimman lapseni vaatteisiin ja lähdettiin pelikauppaan ja sainkin pelikaupan viimeisen kappaleen tästä pelistä ja pääsin pelaamaan sitä. Lyhyesti, pari ekaa päivää, kun mä pelasin Mario & Rabbidsia, mä olin silleen, että no onhan tää ihan hyvä, mutta ei vielä mitään suurta fiilistä. Sitten kolmantena päivänä jotain tapahtui ja yhtäkkiä mulla pamahti ihan täys Mario ja Rabbids Kingdom Battle kuume päälle. Mario hahmona luonnollisesti on mulle hyvin tuttu. Se on meille kaikille paljon enemmän tuttu kuin Rabbidsit. Rabbidseista mä en tiedä hirveästi. Totta kai me tiedät, että niillä oli aikoinaan silloin etenkin Wii-aikoihin. Ubisoft niitä puski kovasti omaksi pieniksi maskoteiksi. Ja ne on tietysti seikkailu aika monissakin peleissä. Mutta yhtäkään niistä mä en ottanut pelata. Eli Rabbidsit on mulle tuttu ja varmaan niin kuin tuossa Uno pelissä on netti, siis pleikkarille on tämä Ubisoft julkisema Uno-peli, niin siinä Rabbidsit on käy yhdessä korttisetissä sotkemassa pakkaa. Ja mä oon kyllä aina digannut niistä sen Rabbidsin hahmo-ilmeestä. Mun mielestä ne on sekopäisiä ja rumia ja viihdyttäviäkin jollain tavalla. Joten mä en ollut kauhean ynseenä siitä, kun mä kuulin ne ekat huhut silloin aikoinaan, että Mario ja Rabbids lyö kättä ja tulee RPG-peli, jossa ne molemmat seikkailee. Mä oon silleen, että tää kuulostaa mielenkiintoiselta, koska jos on RPG-peli, niin Mario RPG-pelissä on tunnetusti hyvää huumoria. Mä en usko, että Rabbids voi ainakaan mitenkään sitä huonontaa. Ilokseni voin sanoa, että mun ennakkoluulot on ollut ihan oikeat. Nämä kaksi maailmaa on iskenyt erittäin hyvin kättä yhteen ja on ollut hauskaa pelata tätä peliä. Mario ja Rabbids Kingdom Battlehan on taktinen sodankäyntipeli, eli peli on vuoropohjaista ja siinä taktikoidaan hyvin paljon, että miten pärjätään sotakentällä. Kenttien välissä on totta kai alueita, joissa liikutaan vähän vapaammin, sellaisia vähän niin kuin overworld mapin tapaan siinä, mutta pääasia on tosiaan näissä taktisissa sodan käynneissä, jotka oikeasti pistää välillä sormen suuhun aika vahvasti. Voisi luulla, että Mario & Rabbids yrittäisi mennä jotenkin silleen, että tehdään tästä vaan tällainen kiva lapsiystävällinen peli, ja totta kai se tavallaan on sitä, koska se on värikäs ja veikeän näköinen, mutta vaikeustaso silti on sellainen, että tässä kyllä riittää isukille ja äitylille erittäin paljon mietittävää, että miten päästäänkään tästä levelistä läpi. Ihan vaan mä katson tuossa gamerin taas vanhoja jaksoa, mä katson ihan hirveällä urakalla. Ja XCOM-arviossa tosiaan, mä sanoin varmaan kaikki, mistä mä dikkasin taktiassa suoraan käynnissä, on se, että se on nimenomaan se kiireettömyys. On aikaa miettiä siirtoja. Nykypäivänä pelit on sitä, että sun pitää tehdä nopeita valintoja, edetä ja räimiä vaikka mitä, niin se tuntuu erittäin raikkaalta, että voi ottaa sen oman aikansa ja miettiä niitä siirtoja, katsoa, tutkia, pohtia ja oppia tarpeeksi omasta virheistä, että pärjää paremmin. Se tekee kokemuksesta rauhoittavan, toki myös välillä vähän ärsyttävänkin, mutta ennen kaikkea myös palkitsevan. Mä oon tällä hetkellä tässä pelissä jumissa yhdessä levelissä. Mä oon pelannut sitä uusiksi mun rajallisen peliajan kanssa muutamia kertoja, ja nyt mä oon keksinyt sen, että miten mä pääsen siitä läpi, ja se tuntui tosi hyvältä, ja mulla sormet syyhyn pääsin taas pelaamaan sitä kenttää tässä illalla uudestaan. Mun mielestä se on aina hyvän pelin merkki, että kun nyt on just niin pelannut vaikka Crashia, tai vaikka, no ei nyt ehkä Sonic Mania, mutta se on hyvä esimerkki myös. Crash Bandicoot saa ainakin mut aika lailla raivoamaan, jos mä en pärjää siitä, ja sen pelaaminen ei tunnu hauskalta. Mario ja Rabbids Kingdom Battle ei ole siitä samasta muotista, vaan siinä epäonnistuminen
on vaan ruokkinut mua yrittämään paremmin päästä eteenpäin siinä pelissä. Mario Rabbidsin ohjattavuus toimii ihan loistavasti Switchillä. Se on se gridi, tämä ruudukko, mitä liikutaan, se toimii tosi hyvin isolta ruudulta, kuin myös sitten handheld-tilassa. Sitä mä oon pelannut sitä, että mä oon pelannut sitä himassa, televisiossa, mä oon pelannut sitä handheldinä, bussissa sekä myös duunissa ruokatauolla. Kaikki ohjaustavat toimii oikein mainiosti. Teknisestä osapuolesta mä en tietenkään osaa sanoa hirveästi, mutta sen mä sanon, että ainakin televisiotilassa jotkut cutsceneit tai kohtaukset, jotka kohekatsiinit, niin on jumittanut aika lailla. Eli siinä on tosiaan muutaman sekunnin diashow-hetkiä, jota on tuntunut silleen, että kyrvähtääkö Switch nyt kokonaan. Mutta niin, ne on kestänyt tosiaan sen muutaman sekunnin, ja sitten peli on lähtenyt pyörähtämään taas kunnolla eteenpäin. Tuntuu, että tällainen varmaan saadaan kyllä software-updateilla korjattua, mutta että, niin muuten teknisesti tässä ei ole mitään vikaa, että niin, nätisti on pyörinyt ja kauniisti ne hyvät animoidut liikkeet toistuu silmiin, kun pelaatte Mario ja Rabbidsia. Mä en odottanut sitä, että tässä pelissä olisi musiikki tosiaan niin hyvä kuin se on. Tää on todella mahtipontista musiikkia, mitä Mario ja Rabbidsista löytyy, ja se on sellainen tosi odottamaton ja iloinen yllätys. Ihan vähän voin sanoa, että ehkä harmittaa se, että ei sitten tullut hommattua sitä kollektiivista Disneyä tästä, kun siellä olisi tullut se ymmärtääkseni soundtrackin mukaan. Tässä on oikeasti tosi hyviä mahtipontisia soundeja ja klassista musiikkia. Toki sieltä löytyy myös tuttuja Mario-sävelmiä. Siellä jälleen kerran jo kaksi hienoa juttua lyö kättä toisensa, kun on tuttuja sävelmiä ja on sitten mahtipontista uutta, joka vie taisteluin tuo eteenpäin tässä mainiossa pelissä. Ubisoftin tapaan pelin tarjotaan myös Season Passia. Mä en ole sitä vielä hankkinut. Mä katson fiiliksen sen, kun mä oon pelannut pääkampanjan läpi, että haluanko mä sitten jossain vaiheessa niin lisää tätä peliä. Mä en nyt näe kuitenkaan sitä Season Passia tässä tapauksessa huonona juttuna. Nintendo siirtyi itse jo Season Passi-meininkiin Zeldan myötä. Siinähän tuli pari DLC:tä hommattavaksi heti kättelyssä, joten ei kansa kuitenkaan suuttunut tai kohahtanut siitä, että niin Mario & Rabbids tuli tämmöinen ominaisuus. Mä en kuitenkaan kokenut, että mulla olisi pakko hankita tässä vaiheessa niin kuin tähän peliin. Se tämänhetkinen bonus, mitä siitä saisi, jos Season Passin ostaisi, ei tunnu hirveän mielenkiintoiselta mulle. Mä mieluummin grindaan vanhoja vaiheita ja kerään kolikoita ja ostan parempia aseita sitten niillä, kuin sitten menen ostamaan Season Passia ja saisin jonkun bonuksen, jonkun hienomman aseen sieltä, tai joku, oliko se periaatteessa vain skinejä, mä en nyt muista, mikä se tuo oli. Joka tapauksessa se ei tuntunut tärkeää, joten Season Passi on olemassa, mutta sitä ei ole mikään pakko ostaa tässä vaiheessa. Paljon muuta mä en voi sanoa tästä pelistä. Mun mielestä se vaan sanoo tosi paljon, että niin pitkästä aikaa, tuntuu, että pitkästä aikaa, mulla on nyt käsissä peli, jota mä en malta olla pelaamatta. Eli en nyt tässä muista, että mikä peli viimeksi olisi tehnyt sen fiiliksen, että niin mun tekee mieli päästä pelaamaan sitä koko ajan. Se on niin kuin hyvän pelin merkki mulle itselleni. Eli ei vaan niin kuin ajatukset pyörii siinä pelissä koko ajan. Se on just niin kuin se on tämä älypeliä, että pitää tehdä älykkäitä siirtoja kentällä, niin se pistää aivot ruksuttamaan ja pakottaa sut hienoihin pelisuorituksiin. Ja Mario Rabbids tosiaan niin kuin kentällä, kun sä oot sitä mäyhäämässä siinä pelikentällä, niin se palkitsee sun hyvät suoritukset kauniilla animaatioilla ja palkitsevilla räjähdyksillä, kun saat tuhottua vihollisia. Tää on upea peli, ja mä oon tosi iloinen Switchin puolesta, että sai näin, voi sanoa jopa merkittävän pelin itselleen, koska tämä peli todennäköisesti tutustuttaa aika monet taktisen sodan käyntiin. Ja se on taas sitä Nintendon taikaa. Ne pystyy saamaan yhdelle vähäiselle huomiolle omavalle peligenrelle lisää yleisöä tekemällä siitä näin hienon, kauniin, värikkään, hauskan kokonaisuuden, joka kuitenkin on oikein kunnon vaativa peli. Mario Rabbids Kingdom Battle, iso suositus.